kamera edessä. Ai, piti vähän hidastaa. Tiedätkö sä kauan ajaa Isokyröä Turusta? En mäkään ennen tätä päivää, mutta hei. Mennään ottaa yhdessä selvä, sillä tänään on vähän erilaista urakkaa kyseessä. Ei mennä maalaan, mutta mennään hakemaan rakennustelineitä itsellemme. Ja tästä on hyvä saada. Ollaan tässä pikkuhiljaa puolessa matkassa telinehakureissulla. Muuten on menee ihan hyvin, mutta varmaan voitais pikkuhiljaa olla jo perilläkin, mutta meidän toi kuski, niin se on vähän hitaampaa sorttia. No, tietysti aina tässä autossa jolla on kortit ajat tätä hommaa, mutta... No, enää taas näitä selityksiä. Sanotaan näin, että sää ei vois parempaa olla. Aurinkolasku näkyvissä, telineet kohta kyydissä ja kamera edessä. Ai, piti vähän hidastaa. Nyt on telineet sit haettu ja... Sitten nopeasti vähän mäkkäriin syömään takas Turkuun päin, vaikka tää Seinäjoki on ihan kiva paikka, niin kyllä se Turku aina voiton vie. Kyllä. Tässä oli nyt tois. Ja oikein hyvät. Ei mitään, tämmönen oli meidän matka. Mihin me lähdetään seuraavaksi?